vaan. Me nyt päätin tulla pihalle, koska täällä on niin ihana keli. Ja näin. Mulla niinku lähtee ääniä kelloita jollain. Yleensä mulla on vielä tää aikaa yökkäri, mut mä joudun vaihtaa, koska mun pikkuvelet tuli kaveriyöt. Niin. Valittu. Menen tänne, koska täällä on mansikoita. Mansikoita! Mä nyt en yhtään tiedä, mitä mä täältä voisin syödä. Ja jos te ihmettele, että millä se lauletaan, video on kuvattu, se on kuvattu ihan kameralla. Niin. Täällä on mansikka. Näyttää raalalta tässä, koska tää ei tarkenna tätä. Niin. Nam. Nam. Mut ei nyt mansikoista enempää. Mun varjoo. Mä nyt näytän, miten meidän pihalla kasvaa. Eli ensimmäiseksi mansikat. Raparperi. Tuolla on pottia. Tuosta mä en oo ihan varma. Sieltä takana on lisää vielä. Toi on omenapuu. Se on vasta kasvamisvaihe. Vadelmia. Hei, tänne on alkanut tulla niitä. Sudenkorento on tuolla. Niinku tuossa on vadelma. Ihania. Ei ole vielä kypsiä kyllä, mutta tosta mä en muista. Se on ihan hankala muistaa. Mut voi joku. Sitten tulee ruohosipuli, porkkanat, salaatti ja oliks tää? Tätä mä en muista. Tuossa on jotakin persiliaa ja basilikaa. Sitten viinimarjoja, mustia sekä punaisia. Tää on musta. Meillä on yksi punainen, jossa on kasvanut tosi nopeasti nämä ja mustatkin on kasvanut. Mustia on sitten 5 ja punaisessa on ihan kauheasti näitä. Pitää alkaa syöttää kaneille, koska mä en itse tykkää näistä. Sitten karviaisia, joita ei tuu yhtään melkeinpäs. Tällainen. Ja näin. Meillä on vaahterapuu. Aika kiva. Sitten tuolla on kirsikkapuu. Se on tuo kirsikkapuu. Mä en jaksa tarkintella, koska ei ole järkeä, mutta tää oli nyt tällainen turha video, koska mä olin kyllä siellä vaan viljaa. Sori, mä näytän todella rumalta junana, mutta tänään yhden ruman maalta, koska mä en ole jaksan oikein laittaa tai mitään tehdä, mä oon niin laiska. Kerrankin käytän koruja. Moikka!